Hei, hyvää huomenta Liana webinaaristudiosta. Kello on 10 ja olisi aika starttailla meidän tämän aamun settiä. Ja tässä kattelinkin, että mukavasti on jo porukkaa paikalla. Hei, siellä on se questions-osio, niin olisi kiva kuulla aina, kun tälleen virtuaalisesti tänä päivänä ollaan nämä aika paljon kaikki tapahtuvat, niin että mistä päin meillä on porukkaa heräillyt tähän aamuun. Joo, paikkakunnan voi kirjoittaa sinne. Questions-osio, niin Kyllä. Saahan vähän tietää, että mistä päin porukkaa on tullut. Vantaa, Espoo, Etelä-Suomi edustettuna. No, aika Etelä-Suomi painotteista on yksi Oulu, hyvä. Aina tervetuloa Oulu. Ympäri Suomea. Kyllä. Kajaanista. Tämä on tämmöinen meidän webinaarien uusi vakio-osuus. Luetellaan suomalaisia paikkakuntia suorassa lähetyksessä. Hei, hyvää huomenta kaikki. Terkkuja Satulle takaisin Kangasalalle. Se olisi webinaarin paikka. Black Friday lähestyy, niin ollaan tultu kertomaan teille vähän näkemyksiä ja vinkkejä tuohon Black Friday-myyntiin nimenomaan laskeutumissivun kautta. Mun nimi on Harri Niskala, on täällä Lianalla reilun puoli vuotta nyt ollut, toista kierrosta itse asiassa aiemmin täällä myynnissä vuosia sitten, ja vastaan näistä meidän webinaareista muun muassa ja sitten myös meidän Lianacast podcastista. Mutta kuten tuttuun tapaan, en ole täällä yksin, mulla on Mari Sihvonen, huomenta. Huomenta. Miten heräsit tähän aamuun? Pakollinen kysymys. Hyvin, lumisateisesta Oulusta. Totta muuten, Ouluunkin on saapunut ensin lumi. Hei, kerro Mari säkin lyhyesti meidän yleisölle, että kuka oot, mikä rooli? Joo, tosiaan Mari Sihvonen ja mä oon Lianalla markkinointitiimissä työskentelen ja tarkemmin sanottuna sisältömarkkinoinnin parissa. Ja laskeutumissivujen kanssa on tullut oltua tekemisissä aika paljon nyt tässä Liana-uran aikana. Tuossa keväällä me esimerkiksi uudistettiin meidän suomenkieliset verkkosivut kokonaan ja tarkoitti sitä, että uudistettiin myös kaikki meidän länderit. Eli aika paljon on tullut tehtyä monen tyyppistä länderiä. Kyllä, ja tämä webinaari, niin tästä tulee myös kaikille osallistuneille tallenne, ja sen lisäksi laitetaan kiitoskirje, jossa se tallenne sitten on tämän webinaarin jälkeen, ja kootaan siihenkin vähän sitten lisää ehkä hyödyllisiä vinkkejä vielä. Kyllä, ja hei, tässä välissä voisin sanoa, että tässä webinaarissa toistuu tuon laskeutumissivutermin lisäksi sanat landing page ja länderi. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, eli kaikki nämä tarkoittaa samaa asiaa. Kyllä. En mä tiedä, mitä sä oot Mari mieltä, pitäisikö meidän lakata viimeistä ihmisten aikaa ja mennä suoraan asiaan. Mennään ihmeisiin. Hei, lähdetään liikkeelle ihan, jos jollekin ei olla vielä kauhean tuttu yritys, niin Liana Technologies, aiemmin tunnettiin meidät nimellä Koodiviidakko, mutta nyt ollaan jo pidemmän aikaa oltu Liana Technologies. Ja Liana loves marketer, siinä varmaan se pääviesti on, eli tarjotaan markkinoinnin ja viestinnän ammattilaisille sitten ohjelmista, että he voivat työnsä hoitaa mahdollisimman hyvin ja tehokkaasti. Ja meitä Liana Crewlaisia, niin yli 200 ympäri maailmaa. Voin ihan rehellisesti sanottuna, että varmaan jos kadulla tulisi vastaan, niin en kaikkia tuntisi. En minäkään, sen verran iso porukka meitä on. Aikana oli harjoittelussa 2009, niin silloin vielä ehkä muisti kaikki, mutta siitä on jo jonkun verran aikaa. Mitäs meillä on tänään aiheina? No, ennen kuin mennään itse aiheisiin, niin mennään tuosta. Eli meillä on tänään tavallaan kolmesta kulmasta käyvään tätä kampanjasivu-asiaa, landing page-asiaa läpi. Eli ensinnäkin se, että miksi se laskeutumissivu, miksi ei tavallinen verkkosivu riitä sinne Black Friday-myyntiin. Sitten vähän sitä, että mistä elementeistä se landing page koostuu, mitä elementtejä sinne kannattaa tuoda, mitä ottaa muuten huomioon rakentamisessa. Ja totta kai markkinointi. Mekin ollaan molemmat markkinointi-ihmisiä, niin siitä sitten myös hyviä vinkkejä ja hyödyllisiä näkökulmia siihen markkinointiin. Mutta jos ihan ensin Black Friday. Varmasti kaikille jo tässä vaiheessa tuttu on ollut Suomessakin jo niin pitkään tämä Black Friday, ja ainakin omaan ilmoituksensa mukaan Black Fridayhan toi Suomen entinen rallikuski Markus Grönholm omien sanojensa mukaan.
Mutta hei, Yhdysvalloistahan Black Friday on liikkeelle lähtenyt ja nykyään tosiaan ihan maailmanlaajuinen alennusmyyntipäivä ihan ympäri maailmaa voisi sanoa. Ja sen lisäksi, että on tämä Black Friday, niin tästähän on tullut vähän semmoinen pidempi jakso, että kestää niinku koko viikon ja sitten on myös se Cyber Monday siellä sitten seuraavan viikon maanantaina. Mutta on tästä niinku tullut verkkokaupoille ihan tosi erityinen kauppa-aika kyllä Suomessakin. On, ja sitten tuntuu, että se on vähän niin kuin joulu. Että joulu tulee joka vuosi tai joulumarkkinat aiemmin, niin kyllä toi Black Fridaykin on alkanut venyä semmoiseksi kunnon ostojuhlaksi. Niin on, niin on. Ja varsinkin nyt, kun miettii, että miten, minkälainen tämä vuosi on ollut, moni on joutunut vähän niin kuin viimeistään nyt avaamaan sen verkkokaupan ja tekemään niin kuin sinne puolelle liikkuja, niin nyt on myös, ja muutenkin verkkokaupat on nostanut entisestään asemaansa lockdownien myötä, niin mielenkiintoista kyllä nähdä, että miten tämä näkyy nyt sitten Black Fridayn myynteinä. Tämä korona-aika. Joo, verkkokauppoja on paljon enemmän kuin vaikka vuosi sitten, niin mielenkiinnolla seurata. Mutta Suomessakin on, niin kuin todettua, niin suosio vaan kasvaa. Et jos viime vuonna, mitä viime vuoden Black Fridayn ostojen summalla mitattuna, niin 4 kertaa suurempi keskimääräiseen perjantaihin verrattuna, tämä oli Paytrailin tarjoamaa tietoa, niin 400% kasvu. Se on ihan älytön. Se on ihan järjetön, ja se oli vain 1 vuoden kasvu. Niin, että nyt tosiaan mielenkiintoista nähdä, että mitä tänä vuonna sitten tapahtuu. Mutta Black Friday, siitä ei nyt sinänsä sen enempää, mennään siihen, että miksi se laskeutumissivu kannattaisi olla sen kampanjan tukena, että miksei Mari vaan riitä, että jos mulla on se pelkkä verkkosivu. Kerro mulle. Okei, eli ihan ensimmäiseksi, niin laskeutumissivu on vartavasten kampanjaa varten rakennettu tämmöinen verkkosivuston yksittäinen sivu. Ja sinne voidaan päätyä esimerkiksi mainosta tai uutiskirjettä klikkaamalla. Ja hyvä laskeutumissivu, se ohjaa tehokkaasti eteenpäin ostoprosessissa. Ja laskeutumissivu on rakenteeltaan suht kevyt ja siksi on myös aika notkea sivu toteuttaa verrattuna sellaiseen sivuun, joka olisi osa varsinaisia verkkosivuja. Tällainen laskeutumissivu ei tavallaan sotke sen pääsivun logiikkaa tai sääntöjä. Verkkosivujen näillä pääsivuilla voi olla esimerkiksi sellainen sääntö, että lomakkeet sijaitsee aina sivun lopussa, mutta ländärillä voidaan sitten leikkiä ihan miten halutaan, että se lomake voi vaikka täyttää sen koko sivun oikean puoliskon tai voidaan tehdä ihan millaisia visuaalisia elementtejä vaan. Varsinkin jos on käytössä CMS-työkalu, eli Content Management System, niin tämän ländärin voi helposti rakentaa myös ihan itse. Laskeutumissivun avulla tämä sivuvierailija saadaan toimimaan just niin kuin halutaan. Se voidaan esimerkiksi ohjata päätyvän tietylle tuotesivulle, eli se ei joudu polulla harhaan, eli se ei vaikka päädy lukemaan teidän asiakastarinoita siinä välillä. Tai sitten me voidaan saada se asiakas tai sivuvierailija täyttämään se lomake, mikä me on sinne sivulle laitettu. Ja koska ländereitä on helppo luoda, niin niiden avulla voidaan helposti myös testata erilaisia strategioita. Me voidaan Black Fridayta varten vaikka luoda 3 rinnakkaista ländäriä ja keskittyä niillä eri asioihin ja testata, että mikä lähestymistapa tuo eniten sitä Black Friday-myyntiä. Onko se vaikka se, että me esitellään valikoimaa siellä sivulla? Onko se se, että me nostetaan esiin parhaita tarjouksia? Tai toimisiko paremmin vaikka se, että me tuodaan asiakastarina sinne sivulle ja sen kautta koitetaan boostata sitä myyntiä? Eli keinot on monet. Joo, keinot on kyllä monet ja just sitten se, että mitä sinne, kun lähdetään sitä rakentamaan, niin siinä jos mietitään, niin siinähän tavallaan meidän mielestä 3 asiaa, eli mietitään, Mari kertoo näistä tarkemmin, mutta tavallaan se sivu, mikä se sivun tavoite on, mikä kohderyhmä ja sitten se sivulle saapuminen, että siellä sitten niin kuin äsken Mari totesi, niin että se sisältö sitten myös vastaa sitä, mitä on luvattu siellä sivulla myös olevan. Joo, jos lähdetään tätä purkamaan, että mitä kannattaa ottaa huomioon, niin se ihan ensimmäisenä, se sivun tavoite. Mitä sä sillä sivulla haluat? Haluatko sä, että sulta ostetaan? Haluatko sä, että siellä sivulla täytetään se lomake? Sulta tilataan demo? Joku tilaa sun sivulla uutiskirjeen tai käyttää vaikka kampanjakoodin? Eli rakenna se sivu tukemaan tätä tarkoitusta. Sitten mieti, että ketä sä sinne sivulle oikeastaan haluat? Mikä se ländärin kohderyhmä on?
Mitä se sivulla vierailija tarvitsee tai etsii, haluaa, arvostaa? Onko kyseessä vaikka kiireinen isä tai äiti, jolla ei kauheasti aikaa siihen shoppailuun, mutta kuumeisesti etsii niitä Black Friday-tuotteita? Tai onko todennäköisempää, että sinne päätyy vaikka joku vanhempi ihminen, jolla ei hirveästi kokemusta verkkosivuilla toimimisesta, niin tarvitsisiko sinne luoda enemmän sellaisia elementtejä, jotka tukee sitä ländärivierailua? Mieti, mikä on sen kohdeyleisön ongelma, miksi he ovat sinne sivulle päätyneet. Ja mieti, millainen viesti palvelisi just parhaiten tätä kohderyhmää, millainen sanoma heihin uppoaa. Ja pyri osoittamaan, että miten sinä voit tuoda arvoa sille, just sille kohdehenkilölle, sillä sun länderillä. Sitten kannattaa myös kurkata, että millaisia ländereitä tai kampanjasivuja kilpailijoilla on ollut esimerkiksi Black Fridayn aikaan. Jos googlettelee, niin aika hyvin löytyy tälläkin hetkellä Black Friday-sivuja, vaikka vielä ei se H-hetki olekaan käsillä. Tutki niitä sivuja siitä näkökulmasta, että erottaudutko sä joukosta ja miten sä voisit toteuttaa sun sivun paremmin kuin sun avainkilpailijat. Puhutaan lisää tuosta sivulle saapumisesta tuolla markkinointiosiossa, mutta sä voisit muuten, Harri, kertoa lisää tuosta sivulle saapumisesta, että miksi se kannattaa ottaa huomioon jo tässä vaiheessa, kun rakennetaan sitä länderiä? No kyllähän, niin jos mietitään, mennään tosiaan tuohon markkinointiosuuteen niin vähän myöhemmin kyllä, mutta just niin miettiä sitä, että mistä kautta sinne sivulle tullaan. Sieltä voidaan tulla someen kautta, hakukoneen mainonnan kautta tai sitten sieltä uutiskirjeestä tai verkkokaupan linkistä. Et tavallaan, että mistä ikinä sä, on se sitten vaikka somemainos, Instagramissa postaus tai vaikka Google Ads-mainos, niin siinä mainoksessa olisi tosi oleellista, että se saateteksti, mitä siinä mainoksessa luvataan, että jos mainoksessa luvataan, että hei, nyt vaikka hiusten kuivaa ja hintaa X, niin tietenkään ei voi sitten sitä klikkaa, että siellä onkin vaikka taulu TV, että sitten käy niin, että se asiakas, joka olisi valmis ollut ostamaan vaikka se hiusten kuivaimen, vaan todennäköisesti ärsyyntyy. Mä ainakin itse, jos mä meen Black Friday-tarjoukseen ja sitten siellä on jotain aivan muuta tai ei ole vaikka kerrottu mun mielestä tarpeeksi siitä tuotteesta, niin sitten mä helposti menen katsoa, että no mitäs kilpailee. Mulla on niin helppo siitä ottaa sitten vaikka Googlesta se seuraava mainos. Et kiireiset perheenäidit, joo, mutta yhtä lailla niin kuin kultakalan keskittymiskyvyllä varustettu sinkkumies, että ihan niin kuin tavallaan, että mikä se lisäarvo on ja mitä tietoa just se kohderyhmä tarvitsee. Mutta mennään myöhemmin myös siitä niin kuin vielä myöhemmin näihin, niin kuin, että miten sitä ihan oikeasti ohjataan sitä liikennettä sinne ländärille. Mutta vielä tuosta saatetekstissä sanoin, että just silleen, että se voi olla se lupaus, että tutustu vaikka meidän parhaisiin Black Friday-tarjouksiin, niin silloin myös siellä pitää olla niitä huikeita Black Friday-tarjouksia. Lähinnä se, että kun sä oot rakentanut se upean ländärin ja sä totta kai viljelet sitä sitten mahdollisimman monessa paikkaa, niin pidä huolta, että kaikki viesti menee yksi yhteen. Et vahingossa sitä hiusten kuivaa sivuja laita silloin, niin, kun sun pitäisi markkinoida ja se niitä. Nyt on varmasti ihan itsestään selvää, mutta just sitten miettiä, että mikä se arvolupaus on, mikä se sisäarvo on, että sen kannattaa tulla just sinne meidän ländärille ja tilata se siellä, koska kilpailijalla on ehkä myös ländäriä parhaimmassa tai pahimmassa tapauksessa jopa sama tuote, mutta sitten, että miten sä erottaudut siinä, niin sitä kannattaa tässäkin miettiä. Mutta sivun elementit. Me ollaan otettu tänne 5, eli otsikko, CTA, referenssi, helposti silmäntävä, karsit turhat pois. Mitä, Mari, nämä ihan, jos näitä vähän pureksitään tarkemmin, niin mitä ne on syöneet? Joo, noin 2 ylimmäistä. Otsikko ja CTA, ne on ehdottomasti ne tärkeimmät. Otsikko siksi. Otsikon tosiaan pitäisi olla semmoinen tehokas ja houkutteleva. Ja otsikko on eka asia, minkä se verkkosivun vierailija näkee, kun se tulee sinne länderille, joten se on ratkaisevan tärkeä. Se ratkaisee sen, että jatkaako se henkilö, joka sinne sivulle saapuu, niin scrollaamaan sitä sivua alaspäin. Sä voit herättää sen verkkosivun vierailijan huomion siinä otsikossa käyttämällä vaikka jotain päräyttävää adjektiivia, tai sit sä voit esimerkiksi käyttää lukuja, ne on aika tehokkaita. Anna joku lupaus. Otsikko voi olla esimerkiksi, että 10 loistavinta tuotetta syksyn pimeyteen, ja sitten sä mainostat siellä vaikka jotain hienoja pihavaloja esimerkiksi. Luo myös sinne sivulle väliotsikoita, nekin saa olla tehokkaita, ja niiden on myös hyvä tukea sitä pääotsikkoa, eli kaikki ne puhuu samaa kieltä.
Sitten listassa toinen, selkeä ja vahva CTA. Tämä on se kaikista tärkein elementti siellä sun länderillä. CTA eli call to action, eli suomeksi sanottuna toimintakehotus. Se ohjaa sen sivuvierailijan toimimaan sillä sivulla just silleen, niin kuin sä haluat. Kaikki sisältö siellä laskeutumissivulla ohjaa kohti sitä CTAta. Se voi toistua se CTA-nappi useissa kohdassa siellä sun länderillä. Jos sä vaikka haluat, että se verkkosivuvierailija tilaa sulta demon tai vaikkapa ostaa sun kautta puhelinliittymän, niin sä voit laittaa sen tilaa meiltä tai tilaa puhelinliittymän napin. Sä voit laittaa sen otsikon jälkeen. Jos sulla on tekstiosioita, sä voit laittaa niiden jälkeen. Sä voit laittaa sen myös sinne sivun loppuun lomakkeen yläpuolelle. Toki liikaa, mutta kuitenkin, että pelkästään kertaa sitä ei tarvitse käyttää, että sä pystyt useamman kerran silti viljelemään sitä siellä länderillä. Niin, on se vähän se CTA, että se on nyt tärkeä muistaa, että vaikka meillä olisi kuinka hieno länderi ja saataisiin vaikka kuinka paljon sinne vierailija, mutta sitten jos niillä ihmisillä, kun ne sinne saapuu, niin taas kerran mietin itseäni ostajana ja ehkä en tiedä, pystykö samaistumaan, mutta että jos mä oon niin katsonut, okei, mä haluan tämän tuotteen, niin mun pitää selkeästi saada tietää, että mitä seuraavaksi, mistä mä painan, mihin mä täytän omat tiedot. Kyllä, että sen verkkosivuvierailija ei hirveästi tarvitse käyttää ylimääräistä ajatustyötä siihen, että miten mä tämän tuotteen ostan. Se pitää vaan päättää se, että mä haluan tämän tuotteen, mutta siinä kaikki, sitten on selvää, että miten edetään tässä hommassa. Sitten kun sä oot sinne otsikkoon laittanut sen jonkun lupauksen, niin sehän pitää lunastaa. Millä sä pystyt perustelemaan sen, että mä pystyn sanomaan näin? Ja siihen hyvä keino on asiakasreferenssi. Sä pystyt referenssejä käyttämään usealla tavalla. Lisäämällä esimerkiksi linkin asiakastarinaan, joka on siellä sun verkkosivuilla. Sä voit laittaa jonkun hienon sitaatti puhekuplan joltain tosi tyytyväiseltä asiakkaalta. Tai sit sä voit vaikka käyttää referenssivideota. Tämmönen BigCommerce-niminen sivusto oli tutkinut, että jopa 92% asiakkaista etsii muiden kokemuksia tuotteesta ennen ostopäätöstä. Ja mä kyllä itse ainakin teen shoppaillessa ihan samaa. Joo, sama itsellä ja sitten muutenkin niin kuin mitä nuorempiin sukupolviin ja ikäluokkiin mennään, niin kyllä niin kuin se, että joku tuote X ja kokemuksia, niin alkaa olla aika yleinen varmasti hakusana. Itse ainakin just kun haen jotain tuotetta niin aika, tai palvelua, niin palvelun nimi, kokemuksia. Varsinkin jos on kyseessä vähän hintavampi tuote, niin silloin ehdottomasti haluaa vastinetta niille rahoille. Kyllä. Ja toinen hyvä on myös se, että nykyään tosi monessa verkkokaupassa pystyy onneksi lukemaan myös, että sinne voi jättää niin kuin arvosteluja. Niin kyllä mä aina varsinkin, jos on joku hintavampi tuote, niin käyn katsomaan, että mitä sitä porukka oikeasti puhuu. Se on tosi läpinäkyvä ja musta se on hyvä, että tämmöinen palvelu nykyään valtaosassa verkkokauppoja on. Kyllä. Sitten sivussa eteenpäin tai listassa eteenpäin, eli helposti silmäiltävä. Eli tee sitä sivusta semmoinen, että sen saa nopeasti sisäistettyä. Kiinnitä huomiota siihen, että miten sä käytät tekstiä siellä, millä lailla se teksti ja kuvat rytmittyy siellä sun sivulla. Käytä mieluummin listoja tai sitten bullet pointteja semmoisen ison tekstipläjäyksen tai tekstimassan sijaan. Ja pidä huolta, että se sun viesti säilyy yhtenäisenä sen koko sivun läpi. Vähän samaan asiaan liittyy toi listan viimeinen, eli karsit turhat pois. Hyvä laskeutumissivu on mahdollisimman yksinkertainen ja se takaa myös sen, että se CTA eli call to action sieltä toteutuu. Sä voit miettiä, että tukisiko parhaiten sun tätä sivun tavoitetta pitkä vai lyhyt länderi. Nyrkkisääntönä semmoinen, tämä nyt ei ihan yksi yhteen kaikkien kanssa mene, mutta pääajatuksena, että lyhyt länderi tuottaa määrällisesti enemmän liidejä, kun taas pitempi länderi laadullisesti parempia liidejä. Eli esimerkiksi meillä Lianalla, kun meillä on oppaita, joita voi maksutta ladata, niin niissä on käytetään lyhyttä ländärimallia. Eli siinä on lyhyt kuvaus siitä oppaasta ja sitten lomake, jonka kautta se ländäri tilataan. Mutta sitten vaihtoehtoisesti, kun meiltä voi myös tilata demon meidän tuotteista, niin niissä on sitten pitempi ländäri, koska sen asiakkaan pitää saada tietoa, minkä tuotteen mä oon oikeasti tilaamassa. Ja lomake on vasta sitten siellä sivun lopussa. Elikkä tarjotaan tarpeeksi niin kuin perustuotetta tai perustietoa siitä tuotteesta. Lyhyet länderit on nyt myös melko trendikkäitä, koska niin kuin Harri itseesi viittasit, niin ihmisen keskittymiskyky on matalampi kuin kultakalalla. Ja hirveän pitkiä sivuja ei jakseta ottaa haltuun. Mutta pitkään länderiä kannattaa kuitenkin harkita silloin, kun sulla on tuotteesta enemmän kerrottavaa ja asiakkaalla on tyypillisesti
useampia kysymyksiä siitä tuotteesta. Ja pitempään ländäriä kannattaa harkita myös silloin, jos se sun tuote tai palvelu, jota sä tarjot sillä sivulla, niin on vähän arvokkaampi. Eli silloin saadaan taas vastinetta sinne rahalle ja lupauksille. Jos miettii vaikka teknistä tuotetta, on se sitten televisio tai vaikka joku kahvikone, niin kyllähän ne on semmoisia, että sä haluat, sulla on ne tietyt kysymykset vaikka TV:stä, että mitkä suoratoistopalvelut tässä on sisäänrakennettu, no onko teksti TV, no sitä ei ehkä enää kukaan kysy tänä päivänä välttämättä, mutta kyllä niin kuin vaikka just joku televisio, niin kyllähän sitä haluaa niin kuin tietää aika paljon, tosi nopeasti ehkä vertailla äkkiä johonkin toiseen telkkariin, että mitä ominaisuuksia tässä on versus tuohon toiseen vaikka samaan hintaluokan tuotteeseen. Kyllä, mutta tässäkin pitää se tasapaino mielessä. Sä voit myös lisätä linkkejä sinne sun sivulle, eli ihan kaikkea tuotetietoa ei tarvitse välttämättä. Jos sulla on vaikka joku ravintotuote ja sun pitää siitä vaikka, tai joku kosmetiikkatuote ja inkilista pitää saada siitä näkyviin, niin se voi olla linkkinä toisella sivulla tai se voi olla joku drop-down-valikko, josta sen saa näkyviin. Että kaikki ei tarvitse ämpätä kerralla sen verkkosivun vierailijan silmille. Mutta just näin, että sitten kuitenkin antaa mahdollisuus löytää se tieto helposti, mitä tarvii. Mutta nyt meidän sivu alkaa olla valmis. Sitten sinne pitäisi saada porukkaa ja kauppa käymään, eli lempiaiheeni markkinointi ja nimenomaan nyt laskeutumissivun markkinointi. Kyllähän se, niin kuin tuossa taisin aikaisemminkin jo sanoa, että niiden markkinointitoimenpiteiden tarkoitus on maksimoida se sivuston kävijämäärä ja sitten mitä Mari on tässä puhunut, että kun se sivu on rakennettu hyvin ja niin sanotusti oikeanlaiseksi palvelemaan sitä tarkoitusta, niin sitten kun sinne tulee paljon porukkaa, niin sitä kautta me saadaan myös maksimoitua se myynti ja mahdollistaa se mahdollisimman suuri myynti. Yes. No, uutiskirje on tietysti yksi erittäin hyvä kanava saa sitä porukkaa sinne. Pystytään, kuitenkin sinne sivulle tulee niin kuin uusia prospekteja, mutta myös niin kuin ehkä jo meidän asiakkaita tai joille meidän tuotteet tai palvelut on jo tuttuja, niin esimerkiksi näille, niin kuin, jotka on jo tuttuja, niin kohdentaa heille vaikka Black Friday-mainontaa esimerkiksi heidän aiemman ostohistorian mukaan tai sen, että millä tuotesivuilla he on vierailu. Jos on käytössä markkinoinnin automaatiotyökalu, niin sieltä pystytään hyvin helposti ja usein saamaan sitä tietoa, että mitä vaikka Mari on ostanut viimeksi tai millä sivuilla Mari on vierailut, mitä lomakkeita sä oot mahdollisesti täyttänyt. Tämmöistä tietoa saadaan markkinoinnin automaatiotyökaluista, niin heille voidaan sitten lähettää hyvinkin kohdennettua uutiskirjettä, että tässä Black Friday on käynnissä, tässä on sinulle Harri, sinulle Mari, tuotteet, joita suosittelemme, ja sitten ne perustuu siihen aikaisempaan ostohistoriaan. Hyvin moneen verkkokauppaan tosiaan vaatii nykyään rekisteröitymisen, niin vaikka ihan rekisteröityneille asiakkaille kohdentaa, että jos ei ole vaikka markkinoinnin automaatiotyökalua, mutta on ne rekisteröityneet asiakkaat, niin sitten heille voi tarjota vaikka jonkun lisäedun, että katso, että rekisteröidy nyt, niin saat vielä jonkun lisäedun X sitten sinne Black Friday-tarjouksiin. Mutta tässäkin just muistaa se otsikointi ja se, että mitä luvataan. Et jos on vaikka otsikko, että tässä tuotteet, joita suosittelemme sinulle, niin sitten jos siellä on jotenkin ihan muuta, mitä ei ole ikinä niin kuin selannutkaan, että jos tämmöisen lupauksen tekee, niin sitten oikeasti sen olisi hyvä perustua johonkin. Että jos mä oon vaikka viimeksi, tai jos mä oon vaikka selaillut kodin elektroniikkaa, ja sitten sinne rupeaa, niin kun tulee jotain hiusten kiharinta, niin sitten mä oon vaan, että ei koske mua, että et se kakkaa teidän rekkarit ja näin. Eli se otsikointi, että mitä luvataan. Ja sitten myös uutiskirjan tilaajille voi tarjota vaikka lisäedun, että tilaa uutiskirjan nyt ja hyödynnä Black Friday joku vielä lisätarjous. Vaikka ilmainen toimitus. Niin, esimerkiksi ilmainen toimitus. Kyllä, ja sillä saa samalla kätevästi kasvatettua sitä rekisteriä sitten seuraavaa Black Fridayta varten. Eli kannattaa muutenkin, kun se pelkkä myyntiaspekti, niin tehostaa myös sitä rekisterin kasvattamista ja sitten muutenkin markkinoinnilla boostaa muitakin toimenpiteitä. Kyllä. Sitten ehkä itselleni se rakkain, eli sosiaalinen media ja ollaan nyt tähän nostettu 3 sosiaalisen median alustaa, toki niitä on paljon muitakin, mutta ollaan nostettu tähän nyt
Otetaan tuosta tuo Facebook ja Instagram ensin. Siellähän voi tehdä ihan tämmöistä maksettuakin mainontaa, mutta myös sitten ihan orgaanista mainontaa, johon ei sitten tarvitse välttämättä, eikä ole pakko rahallisesti panostaa. Mutta jos niin kuin maksettua mainontaakin miettii, niin sekä Facebookissa että Instagramissa pystyy tosi hyvin kohdentamaan iän, alueen, just niin kuin henkilöiden kiinnostuksen mukaan. Eli pystytään niin kuin tosi helposti tarjoamaan sitten tosi niin kuin validia sisältöä vaikka tietylle ikäryhmälle tai tietystä aiheesta asioista kiinnostuneille ihmisille. Ja sielläkin voidaan tehdä erilaisia julkaisuja. Facebookissa ja Instagramissa voidaan tehdä vaikka tuotennostoja, josta sitten on linkki sinne Black Friday-länderille, jossa sitten pystyy tähän tuotteeseen tutustumaan tarkemmin. Eli taas se, että on se mainos, mitä sillä halutaan viestiä, mihin sillä halutaan ohjata, no sinne ländärille ja tekemään ostokset. Maksetun mainonnan lisäksi on sitten myös tämmöistä ihan orgaanista mainontaa, eli oikeastaan suosittelisin, että mielikuvitus kehiin, koska jos mietitään Instagramia vaikka tai Facebookia, niin no siellä on ne normaalit feedipostaukset, mutta sitten siellä on nämä storit ja sitten myös Instagram tai Facebook liveet, niin miksei vaikka niin kuin miettiä, että mitä me voitaisiin tehdä, vähän ehkä lähteä jopa hulluttelemaan, että jos on vaikka varastolla hirveä kuhina Black Fridayna, niin ei muuta kuin jo sinne kameran kanssa Facebook-live tai Instagram-live päälle ja vähän, että kurkataanpa minkälainen kuhina meillä on tänään Black Friday. Täällä tavarat jo liikkuu. Ja tuollaisilla luovilla somevideoilla tai sisällöillä voi olla oikeastaan aika yllättäviäkin seuraamuksia. Mm. Esimerkiksi se, jos tehdään sitä varaston kuhinasta videota ja laitetaan vaikka siihen, että me ollaan Black Fridayta varten palkattu tänne vaikka lukioikäisiä pakkaamaan näitä meidän tilauksia, niin se voi olla mulle viesti, että ahaa, että nämä on selvästi varautunut Black Friday-liikenteeseen, nämä saa varmasti mun paketin nopeasti liikkeelle, mäpä tilaakin näiltä. Mm. Ja plus sitten tietysti myös yritysmielikuva siinä, että on niin kuin tarjottu nuorille töitä, että sekin siinä saattaa ihan huomaamatta sivussa tulla, mutta tavallaan se, että rohkeasti suosittelen niin kuin kokeilemaan erilaisia juttuja. Sitten jos ne ei tunnu omilta, niin sitten ainakin voi sanoa, että no tuli kokeiltua, koska jos ei kokeile, niin ei voi tietää, että miten oikeasti joku vaikka Facebook tai Instagram live toimii. Toinen on vaikka Instagram storit. Sinne voidaan, vaikka kun Black Friday tulee, niin ruveta hypeettää somessa, että seuraa meitä Instagramissa, että meillä tulee meidän storeihin vaikka päivittäin tasatunnein joku tarjous, erikoistarjous vaan meidän Instagram-seuraajille ja se tarjous on voimassa tyyliin seuraavan tunnin tai 15 minuuttia. Et vähän tämmöistä niinku, aktiivia ihmiset vähän silleen kilpailee ja saa sitten siinä samalla kasvattaa sitä teidän omaa someseuraajamäärää. Et hyödyntäkää se rohkeasti se monipuolinen mahdollisuus, mitä just vaikka Facebook ja Instagram tarjoaa. Me ollaan nostettu tuohon myös YouTube, eli YouTubessa kun on videoita, niin sinnehän niin kuin tiedetään ja viimeistään nyt tiedetään ja tiedätte, että sinne pystyy ihan tämmöistä niin kuin periaatteessa mainosspotti, mikä on tarkoitettu myös televisioon, niin YouTube-videoiden alussahan pystyy sitten olemaan myös mainosvideoita tai sitten nykyään jo siellä ihan keskelläkin, eli voi olla tämmöistä niin kuin pre-roll-mainontaa, eli spottia ennen sitä varsinaista YouTube-videoa tai sitten siellä keskellä. Että kannattaa niinku tutustua YouTuben mainosratkaisuihin. Sielläkin pystyy kohdentamaan sitä viestiä tietylle kohderyhmälle ja tietylle alueelle esimerkiksi. Ja hei, jos on semmoinen olo, että haluatte vaikka jonkun tubettajan kanssa tehdä yhteistyötä, niin todellakin unboxing-videot on tosi suosittuja yhä edelleen, ja jos joku tubettaja kokee, että joku tuote tai palvelu on hänelle niin kuin semmoinen, että hän pystyy sen puolesta puhumaan, niin rohkeasti kyllä mulla on semmoinen ajatus aina, että aina voi kysyä, että kiinnostaisiko yhteistyö, se ei maksa mitään, jos se vastaisi, että ei, niin taas tulipa kokeiltua, että ennemmin niin kuin kokeillaan, kun ollaan sille, että ne ei me viititä mitä Ronipakkia alkaa tähän kysyä, että sille varmaan, niin varmaan tuleekin tosi paljon yhteydenottopyyntejä, mutta koska ei tiedä. Niin, jos ei kysy, et rohkeasti sanoisin ehkä se viesti ton someen suhteen. Mennäänkö some
tuota kuplasta. Mennään sitten Google Ads-puolelle. Google Ads-mainontaa voi tosiaan ja kannattaakin tehdä Black Fridayina. Siellä on meillä listalla myös eri elementtejä, mitä kannattaa näissä mainoksissa huomioida. Ensimmäisenä sielläkin on selkeä CTA, eli se toimintakehotus. Eli asiakkaalle on hyvä siinä mainoksessa jo kertoa selkeästi, että mitä heiltä odotetaan sen jälkeen, kun on klikannut sitä mainosta, tai mitä he voivat odottaa, kun he klikkaavat sitä mainosta. Tarjouksia kannattaa nostaa esiin noissa Google Ads-mainoksissa. Eli jos sulla on vaikka just niitä tietyn tunnin ajan voimassa olemia tarjouksia, niin mainitse niistä, herätä semmoista houkuttelevuutta niissä mainoksissa näillä erityistarjouksilla. Ja tässäkin, mitä me ollaan muutaman kerran sanottu tässä webinaariaikana, niin tarkista yhteensopivuus sen länderin kanssa. Tällainen Unbounce-sivusto oli tehnyt pienen oman testin, ja sen mukaan 98% heidän testaamasta 300 laskeutumissivusta ei mätsännyt sen mainoksen sisällön kanssa. Eli kannattaa olla tarkkana. Jos se sivun sisältö ei vastaa sitä, mitä siellä mainoksessa mainostetaan, niin on todennäköistä, että siitä sivulta sitten lähdetään aika nopeasti lipettiin. Sitten seuraavana listalla mainitse hinta. Se voi lisätä sen mainoksen kiinnostavuutta ja ainakin sitten siinä on selkeästi mustaa valkoisella, että mitä tämä sun tuote maksaa ja se voi herättää myös sen kiinnostavuuden. Sitten tuo mainoksissa esille sun vahvuudet. Tuo selkeästi esille se, että miten sä erotut kilpailijoista. Ne vahvuudet voi olla erilaisia. Se voi olla esimerkiksi se, että te tarjoatte ilmaista kuljetusta teidän tuotteille. Teidän palveluihin voi vaikka sisältyä erinomainen asiakastuki, tai sitten voi olla vaikka pidennetty takuu tuotteille Black Fridayna ostetuille tuotteille. Ja sitten luo niissä mainoksissa, jos mahdollista, niin sitä kiireen tuntua. Vaikka me sanottiin, että Black Friday on semmoinen jo yli viikon mittainenkin ostojuhla, niin iso osa tarjouksista keskittyy just sinne perjantaille, eli sinne Black Friday-päivälle. Ja moni tarjous saattaa olla voimassa vaikka vain 24 tuntia. Ja se kannattaa kertoa siinä mainoksessa. Tällainen aikarajoitus voi olla todella semmoinen tavallaan action call, että nyt kannattaa toimia. Niin, ehkä tuosta niin kuin esimerkkinä, jos nopeasti väliin, niin kun tosiaan Black Fridayna luo sitä kiireen tuntua, niin vaikka itsekin niin kuin tietää sen tavallaan, että on nyt joku laskuri tulee, jos mulla on joku palvelu ostoskorissa, ja sitten siihen tulee se laskuri, että sulla on aikaa nyt 9,5 minuuttia aikaa harrikuulle kloosata tämä tarjous, ja sitten jos mä oon vaikka ostamassa, niin kun pari vuotta sitten ostin tämmöisen liikunta-alan koulutuksen, viikonlopun kestävän koulutuksen netistä, ja tiesin, että siinä on paikkoja X-kappaletta siihen koulutukseen, sekin näkyy siinä, että montako paikkaa on jäljellä, ja sitten kun mä olin sitä tilaamassa ja mulle tuli se laskuri siihen, niin mullahan tuli semmoinen olo, että tuolla on nyt vähintään 100 muuta tämän laskurin kanssa yhtä aikaa, jos mä en nyt ole nopea ja viimeistellä tätä tilausta nyt, niin mä en saa tätä koulutusta. Eli sillä oli tosi vahva psykologinen vaikutus muhun, vaikka todellisuudessa ei varmaan, se ei ollut lähelläkään loppumyyty loppupeleissä se koulutus, mutta just sillä hetkellä mulle tuli spontaanisti olo, että tämä on ihan just loppumyyty. Paha. Mutta toimi. Kaupat tuli ja hyvä oli koulutus. Kyllä. Sitten hakukoneoptimointia. Yes. Sitä kannattaa myös tehdä. Eli ilman rahaakin voidaan saada sille sivulle näkyvyyttä. Tässä ollaan nostettu 3 asiaa esiin, mitkä kannattaa ehdottomasti ottaa huomioon, kun sen sivun hakukone löydettävyyttä boostaat. Eli ensimmäisenä avainsanat. Niin kuin me suositeltiin, niin sinne länderille ei kannata mahdottomasti tuutata sitä sisältöä, vaan valita ne parhaat päältä ja olennaisimmat sisällöt sinne sivulle. Ja siksi on tärkeää, että se kaikki sisältö, mikä sillä sivulla on, niin se on laadukasta ja se vastaa sitä, mitä ihmiset etsii hakukoneesta, eli pääasiassa Googlesta. Näitä avainsanoja voi toki pohtia itsekin, mutta hyvänä apuna toimii tämmöinen Google Trends-työkalu, josta pystyy sitten selvittämään, että mitä asioita ihmiset oikeasti googlettaa. Ja jos sieltä selviää joku tosi hyvä sanapari, joka itse asiassa mätsää siihen sun liikekuvaan tai siihen, mitä sä myyt, niin se kannattaa upottaa sinne sun sivun teksteihin. Toinen sitten, verkko-osoite, eli URL. Tämän laskeutumissivun osoitteen kannattaisi olla lyhyt,
helposti muistettava. Semmoinen, mikä myös mielellään sisältää niitä relevantteja avainsanoja. Eli niitä kannattaa sen sivun osoitteeseenkin upottaa, mutta ei sillä kustannuksella, että se sivun osoite venähtää sitten hurjan pitkäksi. Mutta järkipelissä tässäkin. Kun se sivun osoite on lyhyt, niin se on sitten helppo jakaa somessa ja sitä on helppo name droppailla sitten siellä täällä, kun se jää helposti tuonne mieleen. Sitten kannattaa miettiä sitä urlin rakennetta, eli ei kannata mahdottomasti luoda sinne sun verkkosivun CMS-rakenteisiin alikansioita, vaan semmoinen napakka osoite, josta näkee saman tien, että se sivun sisältö koskee Black Fridayta. Kun sä käytät tämmöistä lyhyttä osoitetta, jossa on mahdollisesti niitä avainsanojakin, niin sä voit saada hyvin etulyöntiaseman sitten sun kilpailijoihin nähden. Konkreettisena esimerkkinä noista osoitteista, niin älä tee näin, eli sellainen vaikka osoite, että lianatech.fi kautta searchpage 100 kautta 99 kautta Black Friday, vaan tee mieluummin niin, että lianatech.fi kautta Black Friday, niin kumpi jää paremmin mieleen, jälkimmäinen, ja sitä on helppo käyttää. Sitten kolmantena, kuvien optimointi ja samalla myös videoiden optimointi. Tarkista kuvien alt-tekstit, eli niin sanotut vaihtoehtoiset tekstit. Eli lisää sinnekin niitä tärkeimpiä avainsanoja. Ja lisää nämä avainsanat myös mahdollisesti kuvan nimeen ja sinne metakuvaukseen. Sama kannattaa tehdä niille videoille. Mutta jos käytät siinä sun länderillä videoita, niin ole tarkkana. Videot saattaa hidastaa sen sivun toimimista ja latautumista, ja ne yleensä vie myös aika paljon tilaa. Eli kannattaa testailla. Jos se sun sivu latautuu vaikka se videon takia kovin hitaasti, niin se voi sitten vaikuttaa negatiivisesti siihen hakukoneen näkyvyyteen, koska se latausaika on niin pitkä. Mulla tuli mieleen vielä yksi bonusvinkki. Kerro ihmeessä. Saanko lavaan hetkeksi? Ilman muuta. Niin, mä rupesin semmoista miettimään, että tässä on puhuttu just vaikka somemarkkinoinnista tai YouTube-videoista tai Instagram-jutuista ja muusta, niin tässähän saattaa tulla semmoinen olo, että tosi kivoja juttuja, Harri ja Mari, mutta vitsi, ei ole niinku aikaa ja resursseja niinku tehdä tätä kaikkea. Niin jos on olemassa jotain olemassa olevaa materiaalia, jota on tuotettu niinku viime aikoina, ei nyt ehkä kannata mistään niinku 10 vuoden päästä välttämättä mitään bloginosta ja lähteä nyt tuomaan tähän välttämättä. Tietysti jos sisältö on jollain tapaa relevantti, niin miksipä ei. Mutta jos on niinku artikkeleita, blogipostauksia, vanhoja somepäivityksiä, vaikka edellisvuoden Black Fridaysta, joita voisi jotenkin nyt uudessa kontekstissa tuoda esiin, niin niitä voi käyttää. Mutta sielläkin sitten huolehtia, että on linkitykset kunnossa nimenomaan. Ja ehkä joku aasinsilta tähän tämän päivän Black Friday ja näihin tämän päivän tarjouksia siihen länderiin, joka on tehty. Tai jos te teette podcastia, jossa on ollut vaikka joku vieras puhumassa verkkokauppojen markkinoinnista tai jotain, tai vaikka jostain tietystä tuotteista tai näin poispäin, niin sitten tavallaan nostaa myös sitä podcast-jaksoa tai jotain aiempaa webinaaria aiheesta, että esimerkiksi mehän voitaisiin vaikka ensi vuonna jakaa tämä webinaari uudestaan meidän blogissa. Aivan, ovella. Mutta se tosiaan, että aina muistaa sitten, kun sä oot sen vaivalla tehnyt se upean länderin, niin muista se osoitelinkittää aina kaikki niin, sun markkinointimateriaali. Koska samalla sitten joku saattaa vierailla vaikka ihan ekaa kertaa teidän nettisivuilla tai teidän blogissa, niin sitten vaikka hän ei ollutkaan alun perin menossa ja sitten Black Friday-saitille, niin sitten kun se käy teidän blogissa silleen, olipas mielenkiintoinen juttu ja sitten huomaat, että täällä on niin kuin Black Friday-tarjoukset käynnissä, vaikka joku banneri. Sitten se menee teidän sivulle ja sitten se ostaa. Ha, saatiin kauppa. Ovelaa. Kertauksena. Eli markkinointimuistilista, Black Friday, landing pagein mainontaa, uutiskirje, kohdennetut kampanjat siellä, tsekkaa. Jos on markkinoinnin automaatiotyökalua, sitä ostohistoriaa, selailuhistoriaa ja kohdenna sen mukaan sitten asiakkaille ja prospekteille mainontaa. Somehaltuun luovasti, storit, instalivet, päivitykset, maksettu mainonta, orgaaninen mainonta. Siellä kyllä niin kuin hiekkalaatikkoa riittää. Siellä on vaan niin kuin mielikuvitus oikeasti rajana, väitän. Sitten hakukoneen mainonta eli Google Ads ja sitten se myös se hakukoneen optimointi sille sivulle. Kyllä. Mites Mari, mulla on nyt hieno Black Friday länderi ja mä oon markkinoinut ja kauppaa on tullut, niin mä varmaan laitan sen kiinni sitten, kun Black Friday loppuu. Ei missään nimessä. Okay, ei. Mitä mä teen?
kun Black Friday ohi, niin älä poista sitä sivua, vie se pystyssä. Sä voit optimoida ja kasvattaa se sivun sitä hakukoneen näkyvyyttä seuraavaa vuotta varten. Niin kuin aiemmin sanoinkin, niin jos nyt googletat vaikka Black Friday, niin sä löydät paljon isojen toimijoiden sivuja, Black Friday-kampanjasivuja, jotka on käynnissä ympäri vuoden. Ja sä pystyt jo tämän vuoden toimintojen perusteella sitten optimoimaan sitä sivua seuraavaa vuotta varten. Eli nyt kun sulla on sitten se länneri, niin Black Fridayn aikana jo, mutta ehdottomasti varsinkin sen jälkeen, niin kannattaa mitata sen sun laskeutumissivun toimivuutta. Sä voit viilata sen huippuunsa sitä seuraavaa kampanjavuotta varten. Sä voit tutkia, miten ihmiset on käyttäytynyt siellä sun sivuilla. Tähän kätevä työkalu on esimerkiksi Hotjar, joka näyttää, että se tuo sellaisen lämpökartan tavallaan siitä sun sivusta. Se näyttää, että missä kohdin ihmiset on raahannut sitä hiirtään, missä sivun osissa vietetään paljon aikaa ja mitkä mahdollisesti skipataan kokonaan. Sitten kannattaa katsoa Google Analytics, sieltä statistiikkaa. Kauanko sun sivuilla on vietetty aikaa, kuin moni sieltä on poistunut välittömästi ja paljonko on tullut konversiota sen sun sivun kautta. Ja kun sä näet näitä juttuja, statistiikkaa, käppyrää ja käyrää niistä sun sivuista, niin näiden perusteella sä voit sitten reagoida, jos sä näet siellä jotain tarvittavia muutoksia, ja optimoida sitä sivua hyvissä ajoin ennen sitten sitä seuraavan vuoden kampanjaa. Lopputuloksena sulla on älyttömän hyvä länderi, joka vastaa mahdollisimman hyvin sen sivuvierailijan tarpeisiin, ja myös tukee sitä myyntiä mahdollisimman hyvin. Kyllä. Semmoinen juttu tähän väliin, että nyt kun Black Fridayhin on vielä jonkun verran kuitenkin aikaa, ja jos on semmoinen tilanne, että olette vaikka miettinyt organisaatiossa, että tänä vuonna lähdetään isosti Black Friday ja tehdään ländärit ja markkinoja sitä, niin jos on niin kuin tämmöistä ideaa ollut tai on niin kuin päätetty, että näin tehdään, mut ei vaikka ole sitä ländäriä vielä, Tai jos haluaa vaikka niin kuin tehdä asioita uudella lailla, miettiä sen länderin vähän uusiksi tälle vuodelle, niin meillä kyllä niin kuin meidän niin kuin asiantuntijatiimi on valmiita siinä auttamaan. Et me ollaan niin kuin, tätäkin webinaaria silmällä pitäen rakennettu ihan tämmöinen länderipohja, joka on helposti otettavissa käyttöön. Eli jos tämmöisestä asiasta haluatte niin kuin meidän asiantuntijoiden kanssa jutella lisää, niin sinne questions-osioon voi laittaa yhteydenottopyynnön, että kirjoittaa vaikka, että minun voi ottaa yhteyttä tai haluan, että otetaan yhteyttä. Et voi vähän keskustella siitä, että mikä se teidän tavallaan maali ja tavoite Black Fridaylle on ja miten esimerkiksi Liannan tarjoama tämmöinen vartavasten tätä webinaaria varten tehty tämmöinen landing page -ratkaisu paketointityyppinen juttu voisi toimia, niin voi laittaa tuonne kysymyksiin sitten yhteydenottopyyntöä. Jep, tässä on nyt reilu kuukausi aikaa ennen Black Fridayta ja tässä ajassa ehtii kyllä vaikka minkälaisen sivun rakentamaan. Niin ehtii. Kyllä. Nyt kannattaa reagoida ja ruveta kanssa miettimään sitten sitä markkinointisuunnitelmaa sen ländärin kampanjoimisessa. Se on juurikin näin. Olemme saapuneet webinaarin loppuun. Muistutuksena vielä tosiaan, että kaikille teille läsnä olleille sekä rekisteröityneille muutenkin lähetetään webinaaritallenne tästä webinaarista ja vähän lisää vinkkejä myös aiheeseen. Upotetaan ainakin yksi kiinnostava tuore artikkeli verkkosivujen konversion kasvattamisesta sinne, ja sitten voitaisiin laittaa teille nähtäväksi kans toi meidän 4 askelta verkkokaupan aloittamiseen -opas. Vaikka se onkin tämmöinen aloittelevan verkkokauppiaan -opas, niin siellä on kuitenkin tosi hyviä markkinointivinkkejä jo kokeneemmallekin konkarille, jotenkin kannattaa sekin se kurkata. Se sana. Kyllä. Kirjain kerralla. No niin, kato, tarttuu. Mutta hei, ollaan tosiaan tultu tänne loppupuolelle. Nyt jos kysymyksiä on, niin niitä voi esittää. Vastaillaan ainakin osaan tässä ja sitten loppuihin, jos tulee vaikka hirvittävän teknisiä kysymyksiä, niin sitten mielellään välitetään ne tuonne meidän asiantuntijoille ja vastataan sitten tuossa kirjeessä tai sitten ihan henkilökohtaisesti näihin kysymyksiin. Kysymyksethän ei näy muille kuin meille, joten niitä voi esittää, ja samoin myös sitten sitä yhteydenottopyyntöä, jos tarvii, niin sitäkään ei muut näe kuin minä.
Täällä itse asiassa tuosta paketista tulee nyt jonkun verran kysymyksiä, niin tuostakin niin parhaimman tiedon saa, kun ollaan yhteydessä ja vähän katsotaan, että minkälainen se tarve tavallaan on ja mitä sinne niin kuin tulee, niin ollaan, pyydetään meillä sitten ottamaan yhteyttä, niin voidaan noista hintapuolikin valmo sitten sitä kautta selviä. Pahoittelut, että nyt tämä nimittäin tuli ihan just niin kuin viime hetkellä saatiin tämmöinen juttu rakennettua, tälleen ajateltiin, että tuodaan tähän tämmöinen pikku lisämauste, mutta olemme yhteydessä kaikki, jotka sitä on pyytäneet. Mutta katsotaanpa, onko tänne tullut. Mitäs Mari tämmöisen kysymyksen, että saatko tämmöistä countdown-laskuria? Eli kello juoksemaan. Varmasti saa. Se, että miten se toteutetaan, niin mä en ole siihen oikea henkilö vastaamaan. Mutta ländereillehän saa upotettua melko monipuolisestikin erilaisia elementtejä. Just Black Friday-aikaan se voi olla tämmöinen laskuri, se voi olla vaikka onnenpyörä, jonka kautta voi saada jotain alennuskoodeja. Et keinot on monet, mutta sitten kannattaa aina sen sivun tavallaan palvelun tarjoajan kanssa jutella, että millaisia resursseja tähän tarvitaan ja millaisia koodin pätkiä sinne sivulle tarvii upottaa. Mutta sanoisin, että periaatteessa vaan mielikuvitus on rajana, mutta se riippuu sitten kanssa siitä sivupohjasta, että millainen sulla on. Kyllä. Ja mikä se tarkoitus sille sivulle on? Tässä jos odotellaan vielä vähän aikaa loppuja kysymyksiä, niin mikä on, Harri, viimeisin asia, mitä olet ostanut Black Fridayn? Kyllä, se varmaan on se koulutusjuttu. Et mä en viime vuonna en tainnut ostaa mitään. Ei ollut semmoista akuuttia tarvetta. Että mulla on monesti sitten, että jos mä haluan jotain, niin sitten mä en malta ottaa sinne Black Fridayn kanssa asti. Impulsiivinen shoppaini. Joo, se on kyllä just näin. Mikä sulla on viimeisin? Mä taisin ostaa joululahjaksi kaiuttimet. Ja itselleni ostin sitten arvokkaamman kaulakorun, kun ei muuten raskinut, niin vartavasti oottelin sitten Black Fridayta, että silloin varmasti... Ja oli toimintakehotteet kunnossa. Ja... Kyllä, ja etsin mainosten kautta sopivan verkkokaupan, ja sieltä se löytyy ja valikoitu. Yes. Ei näytä tulevan kysymyksiä, niin ruvetaan varmaan tässä kohtaa kiittelen. Kiitos Mari, kiitos. Tulit mulle kaveriksi, ja kiitos kaikille, jotka oli paikalla, ja laitetaan tosiaan vielä tallennetta tulemaan ja vähän näitä verkkokauppaopasta ja artikkelia ja podcast-linkkiä ja tulee kaikenlaista. Ja käykää hei muuten kuuntelemaan Liana Cast uusi jakso viime viikolla. Sellainen uusi jakso on julkaistu. Huomenna julkaistaan seuraava jakso verohallinnosta viestintäpäällikkö Nilla Hietämäki vieraana vähän tuosta verohallinnon someviestinnästä, joka on kyllä ihan 6/5 hommaa ollut jo pitkään, niin siitäkin voi saa Black Fridayin vinkkejä. Niin jo, Eilalle terkut Vantaalle takaisin, mahtavaa. Hei, eipä mitään, me ruvetaan laittamaan kamerat kiinni, valot kiinni ja ensi viikolla jatketaan. Mulle tulee Lauri Sainio, meidän asiakkuusjohtaja tuolta PR-mediapuolelta ja meillä on vähän jotain ihan uutta tarjolla, joten jos et ole vielä ilmoittautunut, niin nyt kannattaa, koska tässä nyt ihan pieniä ennakko-odotuksia luo, mutta kokeillaan vähän jotain uutta meidän webinaareissa, niin tulkaahan paikalle kuuntelemaan PR-asiaa, että miten mediaseurantatyökalu tukee organisaatiostrategiatyötä, niin mulla on vain yksi sana, talk show, mutta ei mennä sen enempää siihen. Hei, kiitos kaikille ja mukavaa viikon jatkoa ja nähdään jälleen Liana webinaarissa. Yes, moikka moi. Moro.